ajusti istuporttinsa pielessä. Pikki mitä hannu naapurilla viilessä, kun savu viikon kaksi kuvi aidasta. Mietti vaan jo sitä hekä jo haitasta. Väti naapurin tila heti selittää, ehdi äijä pala pilkäksi muistosi jää. Enemmän naapureita paikalla, mitä ääninäyte antaa ilmi. Kokeillaan uudestaan, ja lähtee! Tuo se naapuri huusi hurra! Hei! Me oltiin tuossa samaisissa kikkereissä tuolla Turun suunnalla. Siellä oli myöskin tämä Vauhti kiittyy -festivaali. Ja siellä kyllä turkulaiset huuti aika lailla kovaa. Pieni kilpailu siihen suuntaan ja sitten vielä pieni kilpailu täällä läsnäolijoiden kesken. Naiset ja miehet huutaa melko lailla yhtä kovaa. Kokeillaan ihan semmonen rehti ja reilu kilpailu, että kummat pistää tänään enemmän meteliä ilmoille. Miehet vai naiset, vai onko kyseessä tasapeli? No niin, me lähtee! Kauhean